Huomenta ja tervetuloa myös minunkin puolesta. Eli nimeni on Lars Sandström ja toimin nykyään tuotemarkkinoinnissa KNX- ja energiamittaustuotteelle. Ja tänään aiheena on sitten tämä KNX-järjestelmä. Kuten jo kerrottiin, niin tämä on sarjan viimeinen webinaari. Pidemmittä puheitta, niin mennään asiaan. Eli tässä on tämmöinen koostekuva, periaatekuva hieman päivän aiheesta, eli ollaan kerrottu kaikenlaisia sähköverkon asioista ihan jakelusta, sitten kiinteistön asioista, ja nyt mennään sitten tavallaan sarjan viimeiseen osioon, eli siihen huoneistoautomaatioon tai rakennusautomaation järjestelmään. Eli mennään siihen ihan kuluttajalle asti. Aloitetaan siitä KNX-järjestelmän ihan perusteista, eli mikä se on. KNX-järjestelmä on väyläjärjestelmä rakennuksien taloteknisten toimintojen ohjaukseen, seurantaan ja automatisointiin. Eli tämähän tarkoittaa nyt käytännössä sitä, että rakennuksen erilaisia sähköisiä toimintoja, kuten valaistus, aurinkosuojaus, lämmitys, jäähdytys, ilmanvaihto, myöskin turvallisuus- ja valvontatoimintoja, energian seurantaa sekä kuormien ohjausta rakennuksessa. Sitten tulee vielä visualisointi- ja etäkäyttömahdollisuudet. KNX:stä on myös rajapintoja muihin järjestelmiin, eli vaikka KNX:n perusperiaate on se, että yhtä järjestelmää tehokkaasti hyödyntää, niin saataisiin hyvin toimiva ja energiatehokas järjestelmä, niin sehän ei tarkoita, että KNX välttämättä olisi yksinään siinä rakennuksessa, vaan siellä voi olla myös muita järjestelmiä. Entäs mistä KNX on tullut? Nykyään KNX on maailmanlaajuisesti tunnustettu järjestelmästandardi rakennuksien sähköisten toimintojen ohjaamiseen, mutta järjestelmä itsessään on syntynyt jo 1990-luvulla alussa, jolloin useampia eurooppalaisia laitevalmistajia on sopinut yhteisen järjestelmän käyttämistä, eli on syntynyt valmistajariippumaton järjestelmä ja sitä myötä myös järjestelmästandardi. Nykyään KNX-standardin omistaja ja ylläpitäjä on KNX-järjestö, toisella nimellä KNX Association. Eli ne kehittää ja vie eteenpäin tämän järjestelmän asioita. Mitä hyötyä sitten standardoinnilla saavutetaan? Eli sillä voidaan taata, että laitteet ovat laitevalmistajasta riippumatta aina yhteensopivia. Ne on kaikki KNX-laitteet ovat sertifioituja ja testattuja. KNX-protokolla on valmistaja riippumaton, eli ei olla sidonnaisissa yhteen laitetoimittajaan. Ja KNX on nykyään hyvin laajalti käytössä oleva järjestelmä, eli ihan maailmanlaajuisestikin käytössä. Eli jatkuvuus ja kehitys on tässäkin saralla taattu. Ja KNX-standardin mukaisia tuotteita niin tekee nykyään sähköalan kaikki keskeisimmät toimijat ja isot toimijat myöskin. Eli tässä on mukana ABB, Schneider, Siemens, Hager ja muita laitevalmistajia. Ja KNX on hyväksytty
useampaan standardiin, eli Euroopan standardiin ja myös kansainväliseen ja myös yhdysvaltalaiseen standardiin. Ja laitevalmistajia on jo yli 400 ja toimii 42 maassa, eli se on kyllä hyvin laajalti käytössä. Entäs miten KNX-järjestelmä toimii? KNX perustuu siihen, että se on väyläjärjestelmä ja kaikki laitteet, otan tämän laaserin tähän esiin, eli kaikki laitteet toimii täällä itsenäisesti järjestelmässä ja ne kommunikoi tämän KNX-väylän kautta. Tämä tarkoittaa myös sitä, että järjestelmä toimii ilman minkäänlaista keskusyksikköä tai keskustietokonetta. Eli jokainen laite sieltä toimii itsenäisesti ja kommunikoiden muiden kanssa. Väylän jännite on 30 volttia tasajännitettä. Ja tämä väylä toimii yhdellä parilla, eli kahdella johdolla. Kulkee sekä käyttöjännite laitteelle että sitten se kommunikointi. KNX-kaapeliksi käytetään kumminkin kahta parista ja se toinen pari on esimerkiksi apujännitettä varten hyödynnettävissä. Tämä KNX-väylä, joka on myöskin kenttäväylä, kutsutaan myös nimellä KNX-TP, tulee englanninkielestä KNX Twisted Pair. Hieman tarkemmin tästä KNX-kaapeloinnista vielä. Eli KNX on väyläjärjestelmä ja siinä käytetään sitä yksinkertaista kaksiparista kaapelia. Ja kaapelointia voi tehdä melko vapaasti. Eli voi rakentaa tämmöistä väyläkaapelointia haaroineen tai tehdä puukaapeloinnilla tai tähtikaapeloinnilla tämä väylä. Ja väylän saa haarottaa mistä kohtaa tahansa, sillä ei ole merkitystä. Haarotuksen voi tehdä joko siellä varsinaisessa laitteessa tai ihan ulkoisessa kytkentärasiassa. Se mitä tässä kaapeloinnissa pitää kuitenkin huomioida, että minkälaista silmukkaa tänne ei saa rakentaa. KNX-väylä ei myöskään tarvitse minkäänlaisia päätevastuksia, vaan se päätetään vain suoraan laitteeseen tai ihan perusliittimeen. Kaapelointien etäisyyksissä pitää huomioida sen, että KNX-teholähteestä kauimpaan laitteeseen saa olla enintään se 350 metriä ja koko tämän yhden KNX-linjan pituus saa olla haaroineen enimmillään 1000 metriä. Entä sitten järjestelmän rakenne? Tässä meillä on kuva nyt tämän KNX Twisted Pair, eli kenttäväylän rakenteesta. Ja tämä rakenne koostuu alueista ja KNX-linjoista. Tämä kuva tässä nyt kuvastaa yhtä KNX-aluetta. Ja tämän alueen sisällä voi olla enimmillään 15 kappaletta näitä KNX-linjoja. Ja jokaisen KNX-linjaan tulee oma teholähde, joka syöttää sitten sen linjan tuotteelle sitä käyttöjännitettä sekä mahdollistaa sen kommunikoinnin tällä KNX-linjassa. Hyvin usein näitä linjoja on enemmän kuin yksi, eli yhteen linjaan saa laittaa enimmillään 64 laitetta, ja kun linjoja on useampia, niin silloin ne yhdistetään linjayhdistimien kautta.
Tällöin tulee myös rakentaa päälinja, joka yhdistää nämä tavallaan alalinjat täällä. Ja kuten sanoin, niin tämä kokonaisuus kuvastaa nyt sitten yhtä aluetta. Näitä alueita voi olla järjestelmässä 15 kappaletta, jolloin järjestelmän laajuus voi kattaa jopa yli 14 000 laitetta, eli 15 aluetta kertaa 15 linjaa kertaa 64 laitetta. Tässä on sitten kuva vähän isommasta järjestelmästä, eli nyt on alueita useampia, jolloin tänne tulee päällimmäisenä vielä KNX-runkolinja, joka yhdistää eri alueita. Ja näissä eri alueissa tulee sitten tietenkin myös alueyhdistin, joka liittää nämä eri alueet toisiinsa runkolinjaa pitkin. Eli mitä tämä järjestelmän rakenne tarkoittaa käytännössä? Tässä on nyt kahta eri kuvaa, joka kuvastaa melko yksinkertaisesti, miten tätä järjestelmän rakennetta tehdään käytännössä rakennuksissa. Eli jos on kyse vain yhdestä alueesta, eli yksi alue riittää siinä rakennuksessa, niin silloin hyvin yksinkertainen yleinen tapa on se, että sitä kaapelikuilua tai nousua pitkin kulkee tämä KNX-päälinja, ja sitten kerroksissa on aina se oma KNX-linja. Eli silloin kerroksia voi olla niin tänne 15, koska linjoja voi olla 15 täällä. Ja kaikki nämä eri linjat yhdistyy tätä päälinjaa kautta, ja tämäkin päälinja on sama kaapeli, eli 2x2x08, eli hyvin kevyt yksinkertainen kaapelointi. Jos on vähän isompi rakennus kyseessä, niin silloin saattaa tulla useampaa aluetta, eli tämä yksi rakennusosa voi olla yksi alue näillä omilla linjoilla, ja toinen rakennusosa on sitten toinen KNX-alue. Ja nämä alueet yhdistetään sitten KNX-runkolinjaa pitkin. Täälläkin runkolinja on myöskin hyvin kevyt kaapelointi, eli se on se 2x2x08. No, KNX ei välttämättä tarvitse ainoastaan olla sitä kenttäväylää, vaan me voidaan myös sitten siirtää tätä KNX-tiedonsiirtoa vaikkapa lähiverkossa, Ethernet-verkossa. Eli tämä kuva kuvastaa nyt sitä, että jokaisessa linjassa on KNX-IP-linjayhdistin, jolloin me käytetään hyödyksi tätä Ethernet-verkkoa täällä tavallaan runkolinjana. Eli nyt nämä alueet häviää täältä ja jokainen linja yhdistyy suoraan siihen Ethernet-verkkoon, ja tämä tiedonsiirtonopeus täällä Ethernet-puolella on huomattavasti nopeampaa kuin pelkässä KNX-kenttäväylässä. Eli tiedonsiirron pullonkaulaa tässä tapauksessa ei synny. Entäs KNX-ohjelmointi? KNX-järjestelmää pitää ohjelmoida ja käyttöön ottaa. Ja se tapahtuu ohjelmisto. KNX Association myy näitä ohjelmistoja. Ohjelmoinnin ja käyttöönoton jälkeen syntyy projektitiedosto, joka sisältää tämän kyseisen KNX-järjestelmän kaikki
konfiguraatiot ja asiat. Eli käydään seuraavaksi sitten läpi vähän malliratkaisuja. Tässä on hyvin yksinkertainen ratkaisu, eli ainoastaan valaistusta. Ja valaistuspuolella niin tänä päivänä DALI-valaisimet ovat hyvin yleisiä hyvän ja yksinkertaisen säädettävyyden takia. Ja tällöin KNX toimii tässä ylempänä järjestelmänä ja ohjaa ja valvoo sitten DALI-valaisimia. Ja KNX-puolella on sitten nämä erilaiset anturit, esimerkiksi läsnäolotunnistimet, painikkeet tai sitten ajastukset ja tilanneohjaukset ja muuta tapahtuu KNX:n kautta. Eli tässä on nyt esimerkiksi tämmöinen KNX DALI Moonin, joka mahdollistaa kahden DALI-linjan käyttöä yhdellä KNX-laitteella. Seuraavaksi on sitten vähän laajennettu käyttö KNX:llä. Eli tässä on mukana tietenkin vielä tämä valaistus, mutta sitten on lisätty myös KNX-järjestelmään lämmitys- ja jäähdytyksen ohjaus. Eli tässä aletaan jo hyödyntää tehokkaammin KNX:ssä sillä tavalla, että tämä läsnäolotunnistin, niin se käytetään sekä valojen ohjaamiseen että myöskin lämmityksen ohjaamiseen. Eli voidaan hyödyntää nyt näitä laitteita tehokkaammin ja energiatehokkaammin myöskin siten, että jos ei olla paikalla, niin myöskin se asia vaikuttaa lämmityssäätöön sekä jäähdytyssäätöön. Ja nämä kuvastaa nyt sitten batteri tai jäähdytyslaitteiden venttiilimoottoreita. Ne tulee suoraan kiinni KNX-väylään ja ohjaa sitten suoraan sitä venttiiliä siellä. Seuraavaksi vielä hieman laajennettu sovellus, eli tässä vaihtuu tämä pelkkä termostaatti huonesäätimeksi, joka mittaa huoneen olosuhdetta eri antureilla. Ja tällöin voidaan sitten myös tehokkaasti lisätä tämä ilmanvaihdon ohjaus tänne KNX:ään. Eli nyt hyödynnetään sitten varsin tehokkaasti jo kaikkia näitä KNX:n mahdollisuuksia, eli on läsnäolotunnistin, joka vaikuttaa valaistukseen, lämmitykseen, jäähdytykseen sekä myös ilmanvaihtoon. Eli äsken ollaan käyty läpi näitä eri rakennuksen tiloja ja niiden paikallinen ohjaus. Tässä on esimerkki sitten järjestelmän ehkä sitten enemmänkin seurannasta ja hallittavuudesta. Eli meillä on yhä nämä eri tilat täällä omilla toiminnoilla, mutta sitten keskitetysti niin saatetaan haluta visualisointia, trendejä seurata, eli energiamittausta, lämpötiloja sun muuta. Myöskin keskitetysti saatetaan haluta muuttaa termostaattien asetuksia, valaistustilanteiden asetuksia ja tämmöistä. Eli visualisointi niin se tuo hyvin paljon enemmän tai lisää mahdollisuuksia seurantaan ja hälytyksien saamiseen ja välittämiseen, ajastuksia ja myöskin etäohjausta. Ja sitten rakennuksessahan on myös paljon muita asioita, eli siellä on ulkovaloja yleensä ja sulenapitojen ohjauksia ja tämmöistä, niin
KNX-ulkoanturia ja logiikkayksikköä ja erilaisia KNX-lähtöyksikköitä hyödyntäen, niin voidaan sitten tehokkaasti myös hoitaa nämä ulkovalot sulanapidot. Logiikkayksikköhän on aika voimakas laite tässä ja sillä voidaan myös hoitaa savunpoiston logiikkaa. Sitten vielä lopuksi hieman näistä KNX- ja muista järjestelmistä, eli varsinkin kun käytetään KNX-IP:tä hyödyksi, eli lähiverkkoa, Ethernet-verkkoa, niin siitä voidaan KNX suoraan liittää muihin järjestelmiin. Tässä on esimerkkinä ABB MicroScada-valvomo. Tämä voi olla myös joku muu valvomo, muu rakennusautomaatiojärjestelmä, johon KNX liitetään. Lopuksi hieman KNX-referenssejä. Tässä on aluksi nyt sitten liikerakennus, saneerattu liikerakennus, eli tämmöinen supermarketti. Täällä tärkeimpänä kriteerinä oli tuo valaistuksen helppo käyttö ja säätö. Täällä on myöskin toteutettu energian mittauksia KNX:llä, jolloin voidaan seurata energian kulutusta ja vaikuttaa siihen. Toimistosaneerauskohde, ABB:n oma konttori. Tässäkin on valaistus ollut tärkeimpänä, eli täysin automaattinen valaistus läsnäolotunnistimilla. Sillä varmistetaan, ettei valoja jää turhaan palamaan, kun tiloista poistutaan. Sitten myöskin eri riippuen tiloista, niin siellä on sitten myös painikeohjauksia, eli tilanneohjauksia riippuen, että onko esitys päällä vai tehdäänkö jotain muuta. Lentoasema. Rovaniemen lentoasemalla on toteutettu valaistuksen ohjaus KNX:llä. Täällä ehkä hieman erikoisempana on se, että kulunvalvontatiedot on yhdistetty KNX:ään, eli kun ihmiset tulee paikalle, niin kulunvalvonnasta lähtee tieto KNX:ään, joka sitten sytyttää valoja tarpeen mukaan. Ja tässä on rakennuksessa on myös paljon lasipintaa, eli tuo luonnonvalo käytetään sitten hyödyksi siten, että KNX-puolella niin valoja säädetään automaattisesti sen valoisuuden mukaan. Eli pohjoisessa, kun on hyvin valoisa aikaa koko kesä, niin silloin tuo valaistuksen käyttö jää minimiin sillä automaattisella säädöllä, jolloin säästyy tietenkin sitä sähköä. Hotellikohde pohjoisesta, eli tämmöinen iglukylä. Täällä KNX:n mahdollisuudet on hyödynnetty aika pitkälle, eli igluissa on KNX-järjestelmä sisällä ja sillä KNX:llä hoidetaan sitten valaistukset, lämmitys, jäähdytys, myöskin ilmanvaihto automaattisesti ja siinä on lisäksi rakennettu sitten tämmöinen visualisointi sinne vastaan, eli hotellin vastaanotolle, eli sieltä voidaan vastaanotosta etänä käsin tarkastella asetuksia ja sitten tarpeen mukaan, niin sieltä voi myös muuttaa asetuksia ja seurata sitä tilannetta, että onko kaikki kunnossa siellä igluissa. Hälytykset tulee myös tähän visualisointiin. Täällä on myös tietenkin haettu energian säästöä siten, että KNX hoitaa sen, ettei lämmitetä turhaan eikä tietenkään viilennetäkään tai jäähdytetä turhaan siellä jos iglossa ei ole ketään. Tässä on kohde uusista asuntorakennuksista.
Täällä KNX on asennettu jokaiseen asuntoon ja KNX hyödynnetään ensinnäkin siihen, että seurataan energian kulutusta. Asukkaat ei itse huomaa sitä KNX-järjestelmää pahemmin. Siellä on ainoastaan yksi KNX-painike, kotona poissa painike, mitä ne voi käyttää, ja sillä saadaan helposti sitten eri sähkökuormat kytkettyä pois päältä, kun lähtee pois asunnosta. Mutta sen lisäksi niin KNX hoitaa sitten energia mittaukset, eli KNX:n kautta niin kerätään veden kulutuksesta, lämpöenergian kulutuksesta ja myös sähkön kulutuksesta tiedot talteen, ja asukkaalle tarjotaan sitten oma verkkopalvelu, mistä ne voi oman asuntonsa kulutusta seurata ja sitä kautta myös vaikuttaa siihen omaan energian kulutukseensa. Kalasataman on toteutettu myöskin samankaltainen asuntorakennuskohde. Täällä ajatus on ollut samanlainen, eli KNX on jokaisessa asunnossa ja se KNX kerää energiamittaukset talteen ja asukkaalle tarjotaan sitten oma verkkopalvelu, josta ne voi myös ohjata eri KNX-lähtöjä. Tämä verkkopalvelu on toteutettu Helen Hima-palveluna, eli Helsingin Energia on sen tarjonnut asukkaille, ja sitä kautta asukas pystyy etänä kytkemään sähkökuormia pois päältä, ja ne pystyy sitä samasta palvelusta myös vaikuttaa siihen kotona poissa kytkimen toimintaan, eli ne voi itse säätää sitä poissa tilannetta siitä Hima-palvelusta. Ja tämä Hima-palvelu tarjoaa tietenkin myös sen energiaseurannan heille tarkemmalla tasolla kuin esimerkiksi sähköyhtiö voi tarjota.